jostain syystä tänään olen nähnyt ilman silmälasia tosi hyvin. Ei ole juuri ollenkaan tarttunut siristellä. Ehkä tämä valon määrä on nyt auttanut siinä hommassa. Tuolla aurinkoja. Tuolla pitäisi käydä tänä vuonna. Saattaa olla aika kivat maisemat. Liikennettä tällä välillä menee kyllä yllättävän paljon, vaikka Pyhätunturin kauttakin voi autot mennä. Tosiaan se reitti on kyllä aika töyssynä. Tämä on vasta asfaltoitu hyvinkin.